Not all invasive alien species cause harm to our beloved seagull population. For example, this particular specimen has a typical behavior of hunting high and low. It has been sighted over 3,000 times around the world in 52 different countries, and its unique singing voice has been recorded over 3 million times. Päivää! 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 Mitäpä kuuluu itse kullekin? Hyvää! Mitäs teikäläisille? Loistava! Kelihan on hyvä. Mikäs tässä? Kiitoksia vaan tästä kutsusta. En tiedä vielä, mikä minua odottaa, mutta... Mä veikkaan, että se selviää tässä pikkuhiljaa. Ainakin jotakin musiikkiin liittyvä. Mä muistan pentuna, me laitettiin pianotunneille, en oikein tykännyt, sitten me laitettiin akustisen kitaran tunneille, mutta olisi pitänyt tykätä näin jälkikäteen, mutta ei sekään sitten oikein lähtenyt. Sitten luokkakavereiden kanssa perustettiin jotain sellaista bändiä, että me oli karkkipurkkeja. Sitten mä sain jotenkin vanhemmat ostamaan mulle semmoisen Hondo-merkkisen rumpuset ja sitten tuli näitä yläasteella, oli omia bändiviritelmiä ja tämmöisiä. Että. Joo. Jotenkin se musiikki sitten niin lähti siitä, enkä mä lukion jälkeen sitten oikein tiennyt, mihin mä hakeutuisin. Sitten. Ja sitten mä kävin intiin ja selkeä mä en vieläkään tiennyt, mitä mä haluaisin. Mä kuitenkin oli bändihommia siinä koko ajan. Niin. Ja sitten mä kävin vuoden kaupallista koulua. Mutta sitten siellä oli samalla luokalla yksi kaveri, joka kertoi, että hän menee tämän jälkeen opiskelemaan Kauhajoelle, evankeliseen kansanopiston pop-jats-linjalle. Ja että musiikkia voi opiskella. Sitten siinä mä kiinnostin, että hetkinen, että onko mahdollisuus opiskella niin rockia jossain, kun se oli niin kuin, en mä ollut kuullut mistä popet jazz konservatoriosta siinä vaiheessa. Sitten mä pääsin sinne sisään, olin siellä vuoden, ja sitten sinne tuli, no silloisesta Oulun kylä popet jazz konservatoriosta tuli opettajia ja pitämään laulukokeita. Ja sitten mä pyrin sinne Helsinkiin ja pääsinkin sitten, toki varaa sieltä vasta, mutta pääsin opiskelemaan niin kuin Helsinkiin. Ja mulla oli niin kuin tavoitteena se, että pitäisi mennä Helsinkiin, että kun Pohjanmaalla ei hirveästi ollut tällaista niin kuin, no, power metal-bändejä tai tämmöistä niin kuin melodista hard rock-bändiä, jossa pääsee olla korkealta. Sellaisia ei oikeastaan ollut, niin mulla oli se tavoitteena jo muutaman vuoden. Sitten mä pääsin yhtäkkiä Helsinkiin, kävin sen ensimmäisen kouluvuoden aikana testaamassa ehkä 10 erityylistä bändiä. Sitten yksi oli semmoinen hyvä bändi, ne veti Rainbowta ja Whitesnakea ja tällaista. Ja oli hyvä meininki. Sitten ne jätkät oli mun selän takana ilmoittanut Stratovariuksen, että nyt Helsingissä olisi ehkä teille sopiva laulaja. Mm. Siinä vaiheessa mä en siis tiennyt, että heitti laulaja. Mutta tässä on vielä tämmöinen juttu. Silloin kun mä olin siellä kauhealla opiskelemassa laulua, mä olin laittanut, oikohan se rumpalehti. Ja mulla oli ilmoitukset laulaja korkealta ja kovaa, etsii bändiä Helsingin seudulta. Mulla oli niinku visio, että mä haluan mennä sinne. Niin. Silloin soitti Stratovariuksen silloinen rumpali Tuoma Lassila sinne koulun yleispuhelimeen. Ja meni vastaan ja sanoi, että hei, tää Stratovarius, että Lassila on Tuoma, terve. Että haluaisitko tulla kokeilemaan meidän bändiä? Nyt on semmoinen tilanne, että mä en ole tarpeeksi hyvä teille. Mä sanoin silloin ihan suoraan, että mä en ole tarpeeksi hyvä. Että mä luultaisin sanoa, että palataan muutaman vuoden päästä. Sitten mä unohdin koko homma. Mm. Sitten meni 2-3 vuotta ja sitten siellä oli yhtäkkiä puhelinvastaaja täynnä viestiä, että täällä on Stratovariuksesta Kainuun, täällä on Stratovariuksesta Tolkki, että tuu testaa. Mm. Sitten mä tapasin Timo ja se kuunteli jotain mun kummallisia demoja ja sanoi, että tervetuloa bändiin. Sitten mä sanoin, että ei, kun mennään testaa aikaksi. Sitten mä testasin sen mulle ekan levyn biisejä ja demobiisejä, Fourth Dimension ja Helsingissä Track Studioilla oli semmoinen aikana. Ja sitten siellä oli ehkä tunnin pari ja sitten jätkät sanoivat, että no niin, tervetuloa bändiin. Thank you.
muffled in lies. When it's our turn, together we stay stronger. We lay still and silent and watch how our world burns. Carry me away. Tomorrow we're unbreakable. I hold my breath and wait. This moment is unbreakable. I can feel it deep within my heart. Mulla kävi semmoinen mielessä, siis oikeasti, että mä en nyt edes mitään käsikirjoitettua, ne. Vaan tuosta. Minusta tässä ohjelmassa oikeasti aika lesso juttu, että saadaan niin kuin, tänne saadaan myös oikeasti niin kuin legendoja. Mm. Minusta niin kuin Timo Kotipelto ja Stratovarius on, nehän on suomalaisia, jos niin kuin miettii hevimusiikkia, niin ne on oikeasti niin kuin, ne on oikeita legendoja. Se on kyllä Suomen mittakaavassa aika siellä niin kärjessä. Minäkin voin sanoa, että minä olen tehnyt sitten voileipiä hänelle. Niin, kyllä. Kuinka moni on? No on varmaan aika moni, mutta... Sitten kun meiltä loppuu uraa, niin ei monta kuin festareille keitä. Että tuosta. Skubulla olisi haaste sulle tuota, niin... Siis ampuma hiihto lajina, mitenkä taittuu? Ei taitu. Tai siis en ole harrastanut, mutta mielenkiintoinen yhdistelmä. Olen joskus vuosikymmenen sitten muutamia laukauksia ampunut. Aika heikko hiihtäjä, joten mielenkiintoinen yhdistelmä. Eli ilmeisesti tässä käynyt näin, että mestari haastaa. Haastan teidät tähän
kilpailu. Kuulostaa mielenkiintoista. Otetaan haaste vastaan. Loistavaa. Kuulohan Skubu. Nyt kun sulla on tässä tulossa kilpailu, meidän pitää tehdä sulle tämmönen urheilujuoma, jonka nimi on Mämmie. Kun sä tämän vetäisit huiviin, niin sanotaan, että Timolla ei ole minkäänlaisia mahdollisuuksia. Tälläkö suksiluista? Kyllä. Onko tämä sitä, mitä Mieto aikanaan käytti? Tämä on Mietaa. Mietaahan tätä on käyttänyt kautta aikojen tuota. That looks like a mighty drink. Tuosta. Annat mennä ykkösellä alas, niin voitto kaikki on taattu. Kyllä kaikki. This drink is known to make a seagull very strong. Saattaa tovi viedä tämän. Hyikö on aika paksu. Eikö ala tuntumaan niinku luissa ja ytimissä? Kyllä. Hyvät naiset ja herrat, on aika mitellä voimia. Nämä kaksi urhoa aikovat nyt valloittaa tämän mäntymetsän. On aika ampumahiihdon. Paikoillanne valmiit. Hep! Ujo! Ja niin säntäävät matkaan nuo urhot. Lappajärven Veikkojen Timo Kotipelto ja Saunatsalon Riennon Skubu. 10 kilometriä takana. Saakeliko haasteellinen latu? That gull has some speed. Tervetuloa. Kotipelto saat kovaa saatana. Noin puoli tuntia myöhässä. Tässä mä en anna arvoa. Kotipelto ensimmäinen laaki. Ohi. Yes. Skubu ensimmäinen laukaus. Osuma. Ooh, a seagull aims steady. A seagull aims true. Ja osuma. Tyylikäs osuma. Pipahti. Skubu toinen laukaus. Ja osuuko? Yes. Koko ajan osuu. No, olen hieman yllättynyt. Ohi. Oi, oi. Skubu, huh, huh. Saatko kierros molemmille yksi? Oi, että. Keikas pojat. Hurjaa, sä tätä mies tukehtuu laskiaspullaa käske hiihon. Look at that seagull go. This seagull has trained all year for this competition. On aika toisen ampumapisteen. Tässä kilpailijat voivat valita haluamansa aseen. Vaihtoehtona meillä löytyy jousipyssy, lutku, keihäs, harppuuna. Ai saa. Choose your weapon. Mitä tää? Saatana tää. Mä en tiedä, mihin nää menee. Is that your weapon of choice? Ei. Bullseye! Yes. Hyvät naiset ja herrat, taistelu on tauonnut. Kutsutaan paikalle tuomari Herman. Tällä kertaa palkinto menee täpärästi Lappajärven Veikoille. Timo Kotipelto. Mikä tämmöinen palkinto on? Ai että kun on hieno. Minä kiitän. A mighty battle has been fought and a victor has been crowned. Se nyt on mittelöity fyysisissä voimissa. Seuraavaksi vaivataan teidän älynystyröitä, mutta siihen tarvitaan teille pari. Eli voitte tästä 3 kappaletta uroita valita itsellenne pariin ja edellisen kilpailun voittaja saa ensimmäisenä valita itsellensä pari. Otetaan tästä heti pieni mies vierestä. No niin. Kiitos. Entäs kumpu? Kiitos Timo. No, ei, ei, tästä vielä, mies, vielä. Mies vierestä. No niin. Eli seuraavaksi siirrytään parikilpailun pariin, mutta sitä ennen päästetään Hiltunen ja Jamppa valmistautumaan. Että kiitoksia kisailijat, palataan kohta asiaan. Terve.
Tervetuloa Saunamajurin hevitietovisaan. Homman nimi on se, että esitän teille ensin vuoron perään kolme kysymystä toistenne aihealueista. Ja jos vastaatte oikein, homma jatkuu. Jos vastaatte väärin, niin teidän joukkuekaveri joutuu tonne. Lisätään vähän löylyä tännekin. Ensimmäinen kysymys menee Tim Kotipellolle. Steven & Seagulls julkaisi toisen levynsä Brothers in Farms vuonna 2016. Mikä eläin levyn kannessa on? A. lehmä, B. koira, C. hevonen. Mene veikkaukseksi. Veikkaan A. Tim Kotipelto, virhe, piste. Oikea vastaus on hevonen. Ai saatana. Anteeksi kielikäyttöni. Aika tyynesti mennyt. On kovaa jättä. Timo Kotipelto liittyy suomalaisen power metal-yhtyeen Stratovariuksen laulajaksi vuonna 1994. Kuka lauloi Stratovariuksessa ennen Timo Kotipeltoa? A. Jari Kainulainen, B. Jörg Michael, C. Timo Tolkki. C. Timo Tolkki. Aivan oikein. Yeah. Ja seuraava kysymys, Team Kotipelto. Steven & Seagulls on tähän mennessä levyttänyt lainaversion ainakin 4 Metallican biisistä. Mikä seuraavista kuitenkaan ei kuulu joukkoon? A. Sad But True, B. Enter Sandman vai C. Master of Puppets? Mä nyt kyllä tietämättä nyt tästäkään yhtään mitään, niin mä veikkaan sitä A:ta. Team Kotipelto, virhe, piste. Oikea vastaus on Enter Sandman. That is a water temperature that seagull is not used to. Back in the sauna with you, seagull. Timo Kotipelto lauloi ennen liittymistään Stratovariukseen synnyinkuntansa Lappajärven sikäläisessä rock-yhtyessä. Mikä oli yhtyeen nimi? A. Fill the Asses, B. Dicks and Chicks vai C. Big Boobs? Ensimmäinen, eli A. Aivan oikein. Voi P. Steven & Seagullsien jamppa on yhtyeen järjestyksessään toinen basisti. Kuka oli ensimmäinen? A. Pukki Kaalinen, B. Keräkaalinen vai C. Musikaalinen? No se varmaan sitten, kyllä mä veikkaan sitä ensimmäistä, A:ta. Yes. Aivan oikein. Hyvä. Päättelyn mestari, yksi oikein. Kotipelto julkaisi samannimisen sooloyhtyensä debyttialbumin vuonna 2002. Minkä niminen levy on? A. Waiting for the Thunder, B. Waiting for the Dawn vai C. Waiting for the Sun? Waiting for the Thunder. Team Skubu, virhe, piste. Oikea vastaus on Waiting for the Dawn. Sorry. Mä luulin, että se olisi cold. These seagulls are used to the cold, but not the icy temperatures within that tub. Rohkeita miehiä. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos. Olitte pätevä. Kiitos samoin. Missä vaiheessa sulla tuli sitten niin kuin, että aloit säveltämään, sanottamaan, niin kuin tavallaan tekemään sitä hommaa? No sen, siis se oli silloin jo Lappajärvellä, että me tehtiin bändin kanssa yhdessä biisiä. Hyvin usein mä tein melodia tästä jotain sanoja. Alkupään Stratossa Tolkin Timppa teki periaatteessa lähes kaiken musan. Siellä oli Jensiltä pari biisiä jossain vaiheessa ja multa jokunen. Ja sitten sanotuksia mä tein niihin, mihin Timo sanoi, että no tässä näihin sanat. Sitten mä tein johonkin. Nykykokoonpanossa se on sitten nyt, eka kertaa muutettiin tulevalle levylle sävellysmetodia niin, että kun ennen ollut, että yksi tekee oman biisin ja sitten mahdollisesti myös sanat ja sitten laitetaan MP3 Dropboxiin. Tämä on se viime vuosien metodi ollut. Mutta nyt muutettiin niin, että ensin Matias on fyysisesti samassa huoneessa mun kanssa. Mutta se on niin kuin meille se on tietysti 70-80-luvulla näinhän sitä sävellettiin. Niin. Mutta meille, kun ei ole 20 vuoteen sävelletty näin, niin nyt se on niin kuin tosi sellainen tuore fiilis, että saa välitöntä palautetta. Että jos sillä, että sä laitat se biisit e-maililla menemään ja sitten oottelet pari viikkoa, jos joku viittii kuunnella. Vaan nyt on 2 ihmistä, jotka kuuntelee sen takuun varmasti, kun sitä tehdään siinä. Niin se on ollut hirveän kivaa hommaa. Ja mä luulen, että ihmiset myös kuulee sen noissa uusissa biiseissä. Toivottavasti ainakin meille se on sillä, että ai tämä kuulostaa näin tuoreelta. Siellä nyt on kuitenkin demoja aika paljon, mutta ei se levy
nyt tänä vuonna vielä tulee, mutta toivottavasti ensi vuonna. Samantyyppisiä ajatuksia meillä kanssa, että just niin kuin se metodi on ollut aika pitkälti se, että jokainen on tehnyt demoja ja ne on laitettu jonnekin talteen. Jokainen kuuntelee niitä ja vähän niin kuin pyörittelee ja sitten mennään niin kuin samaan huoneeseen ja ehkä just niin kuin yritetään hyödyntää niin kuin just niin kuin sanoit, että niin kuin semmoista, että tehdään kimpassa sitä. Ja siinä tuntuu, että kaikki pystyy niin kuin antamaan paljon enemmän, saa monipuolisemmin niin kuin kaikista ihmisistä irti revittyä. Ja sitten kun, ainakin mä oon huomannut, että kun just, että jos sä oot yksin siinä, niin se on vaikea päästä sen boksi ulkopuolella. Tiedätkö, että sulla on se visio sitä biisistä, niin se on helkkari vaikea päästä irti siitä, ennen kuin sit sä oot laittanut sen menemään. Mutta sitten siinä on kaveri, niin kuin sun tapauksessa joku näistä muista soittajista, niin sanoo, että pitäisikö tähän? Tämmöinen sovitus, että käyttää tätä sointua. Mm. Sitten sä voit tietysti hyväksyä tai hylätä, mutta se ei välttämättä tule sulle mieleen silloin, kun sä sen itse teet. Ja tämä on maanikin kokenut, että tämä on todella hyvä. Oliko nyt viimeisimmällä levyllä kävi siis sille, että mä olin tehnyt yhdet sanat ja oli tarkoitus, niin kuin, oli haaveena, että olisi niin kuin akustinen tämmöinen thrash metal biisi, että se olisi niin kuin thrash metal biisi. Sitten mä olin tehnyt ne sanat vähän silleen, että ei semmoista kovin tarinallista, vaan enemmän semmoista niin kuin sylkevää. Niin. Sitten Hermanni oli sieltä meidän kansiosta kahtonut se, että sävelti biisin siihen, joka oli täysin erilainen, semmoinen niin kuin vähän semmoinen power slovaari jopa, että sitten voi tämmöisiäkin sattua. Niin, että miten sä niin kuin kuvailisit sitä, että mitä on olla niin kuin muusikko? No, sehän on semmoinen, että niin kuin työtunteja, niin niitähän on hyvin vaikea määritellä, kun pitää kuitenkin ottaa huomioon se, että kuinka paljon on joutunut tekemään töitä, eli treenaamaan ja opettelemaan asioita, että pääsee jollekin tasolle, että voi jatkaa työntekoa. Mm. Toki se on muissakin ammateissa, mutta tässä on, niin kuin, tämä on niin kuin voi olla vuosikausia, vuosikymmeniä. Ja sitten se, että jos sulla on yksi keikka, niin ei se tarkoita, että sä teet työtä vaan sen 1,5 tuntia siellä keikalla. Mm. Vaan sitten edelleen mullakin, että kun seuraava bändikeikka tulee, niin se on muutama viikko etukäteen, pitää ruveta treenaamaan. Niin kun, nyt vaikka ne on niitä vanhoja biisejä, mutta sitten kun on aikaa niin, edellisestä keikasta, niin sä joudut treenaamaan, sä saat sen rutiinin päälle. Ja sitten tietenkin tämä, mistä kun ikää tulee lisää, mitä vähemmän innostuu, on semmoinen matkustaminen ja nämä aikaerot, niin ei se ole mitään glamouria tuolla vaihdella lentokenttiä. Ja sitten jotkut kaverit joskus kysyvät, että onko siistiä, kun on käynyt noin monessa kaupungissa, niin voi sanoa, että no, niin kuin tiedät, sä oot nähnyt se lentokentän ja sitten sieltä pikkubussilla hotelliin ja sitten keikkapaikalle tai sitten pahimmassa tapauksessa lentokentällä suoraan keikkapaikalle ja keikan jälkeen suoraan lentokentälle hikisenä tämmöistäkin tapahtunut bussia lentämään takaisin. Että siinä on hyvin vähän sitä glamourosta, mutta taas toki olen todella kiitollinen, että on päässyt tämmöistä tekemään, koska en mä muuten olisi koskaan päässyt matkustamaan noihin maihin ja tapaa niitä ihmisiä siellä. Ja se tietenkin, kun bändillä on pitempi ura, niin joskus tulee ihmisiä, jotka on ollut teinejä, kun on aloittanut kuuntelemaan meidän musiikkia, ja sitten ne tulee, että tässä on mun poika tai tyttö, että tästä tulee meidän videoita, että siellä vetää huntingia silleen, että se on tosi siistiä, että jos ne niinku, niin. menee niinku seuraavalle sukupolvelle. Kyllä, kyllä. Et se on musiikki yhdistää. I surrender to your heart, babe, to anything that you want me to do. Please me tender, I mean your hands, girl. This is a feeling I never knew. You know I've tried to make it on my own. That's not a way. I'm giving up to roll up pretend.
lifetime. Keeping me is a matter of days since you left me. Oh, I need a heartbreak. I want you so bad. Don't turn away. What does it take to stay by my side? You know I do what you want me to. There you have it. Timo made his way to the Seagull's Nest and became one with the flock, even if for a short period of time. It was an honor to be amongst the presence of such a grand old power metal legend. Ranging from power metal to biathlon, and from icy cold knowledge to singing songs of Stratovarius's Unbreakable and Rainbow's I Surrender, Timo really gave us a good time and showed true gentlemanship. So what's next, one may wonder? Stay tuned, because you never know who may come to visit them goals. See you on the next episode of Seagulls Nest.